saapuu uudestaan Suomeen tällä viikolla. Nyt Passi ja Hammasarjan risteilylle on mahdollisuus päästä kahden katsojan. Piirrätte Jamie Waltersin kuvan, lähetätte sen meille postilla taikka faksilla keskiviikkoon mennessä. Ja sitten on torstai-iltana tuo Passi ja Hammasarjan risteily. Sille kuka parhaan kuvan Jamie Waltersista piirtää. Jamie on muuten perjantaina meillä täällä myös kitaran kanssa soittamassa, eli siinä mielessä niin on hauskaa. Mutta nämä miehet eivät ole Jamie Waltersin bändistä. Nämä on oikeastaan aika paljon kovempia jätkiä, nimittäin Knucklebone Oscar and his Hitmen, olkaa hyvä. Well, I went down 31st Street just to get me alcohol. Well, I went down 31st Street just to get me alcohol. Well, I told him someone, oh, he wouldn't put in drop at all. Yes, I drink straight alcohol, I just wipe him down. Yes, I drink straight alcohol, down. Well, my head gets so heavy, my eyes do not keep up. I'm getting so drunk. I drink straight alcohol, and I'm puking on the street. Oh, well, my head gets so heavy, my eyes went out. I drink straight alcohol. I drink straight alcohol. Well, I drink straight alcohol, I'm just wiping down. Well, my head gets so my eyes would now stop. Whoa!
Ei tähän mitään tuoleja voi tähän haastattelua ottaa, se on ihan selvä. Kiitoksia Knucklebone, Oscar and Hitmen. Siis, meillä on aina Jyrkissä tarkoituksena, että juontajatkin ottaisi tavallaan lähetystä haltuun ja lähtisi kiertelemään tänne ympäri. Kukaan meistä ei ole koskaan vielä uskaltanut lähteä ulos niin, ettei kukaan tiedä, että mennessä oli hieno suoritus. Mistä ihmeestä ideat ja niin kuin kaikki mahdollinen tähän hulluun showhun? Tuo on niin helvetin kuuma, että on pakko mennä ulos. Tämä on tämä hyvä meininki, mikä mä et ajaa tähän oikeastaan. Mä digaan tästä musasta niin paljon. Onko tuohon esiintymiseen, siis ootko hakenut ketään esikuvia esiintymiseen vai siis onko toi niinku, mä muistan mä Albert Collinsin konsertin joskus nähnyt, sehän on samalla, että se kiertelee niinku pitkin saleja ja muuta, vai onko tää ihan niinku oma hulluutta? Little Richard oli hullu. Mä digaan kaikista noista vanhoista bluesista ja rootsmusista, mutta mulle suuri osa on niinku, oikeastaan meidän bändille kiitosta siitä, että me digataan soittaa tälleen ja vetää niinku kunnon meiningille. Et kyllä se on meidän oma juttu oikeastaan aika pitkälle loppujen lopuksi. No miten sitten, te olette tehnyt hirveästi keikkaa, mä oon ymmärtänyt, pienissä klubeissa, pubeissa ja kaikissa muissa. Miten yleisö ottaa vastaan tommosen siis niinku kahjomaisuuden suorastaan? No, todella hyvin, siis niinku, tää on oikeastaan parasta soittaa niinku pubeissa ja ihmisiä, jotka on viihteleviä, että on siltaa ravintolassa niinku pistää meininkiä, niinku tulla lähelle ihmisiä, koska jos soitat itseksesi vaan ihan iisesti, niin se jää sellas. Musta ihmisille pitää tarjota musiikkia, niinku tuoda se aggressiivisesti niitä eteen, että se niinku putoisi paremmin. Se on ihan totta. Hei, oikeastaan tuppas Lauri, Rasmuksen Lauri, ja tulisiko J. Karjalainenkin käymään täällä, niin otetaan pientä kommenttia niin kuin musiikin ammattilaisilta, siis tällä hetkellä kai tekin olette suurin piirtein. Ootteko te ammattimuusikoita tällä hetkellä? En mä tiedä, mun huoletta mun kaikulaite, mikä kaatui tuonne lattialle. Aja. Täällä on rautaiset ammattilaiset. Niin, minä tulee paikalle. No mites itseäni. Jukka esimerkiksi, kun sä katsot tuota showta, kuuntelit tuota, niin miltä se sun mielestä näytti? Tuohan on tossa. Noinhan se pitää hoitaa. Et silloinhan se lähtee se meininki siitä, kun tavallaan oikeastaan esiintyjä tietää sen, että itse alkaa niinku aristella, että mitenhän tää menee, niin sit se kipsaa koko niinku yleisön ja kaiken muun. Että usein se vaatii vaan itseltä semmoista rohkeutta, että lähtee ulos. Tai jotain, mitä tahansa, mutta se, että niitä antaa mennä ja silloin myös ihmiset tulee meininkiä, sit hän ei enää mitään väliä, sit kun se menee, niin sehän sit antaa vaan niinku elää sillä voimalla. Antaa niinku aallon kuljettaa, niinhän se menee. No mites Lauri sitten, teillä on kans aika hullu show, miltä se tuo sun silmään näytti? Tuo oli hyvä näkö, se tuli hyvä mieli heti. Siikas, äijäs kitsoo tämän. Oikein. No mites Oskari, sitten tästä eteenpäin, teillä on levykin ulkona, kuinka paljon teitä pystyy hullua showta näkemään ympäri Suomea lähiaikoina? Me tehdään maaliskuun loppuun saakka rundi ja sitten pidetään taukoa. Me lähdetään Lappiin pariksi viikoksi ja me soitetaan ympäri Suomea. Me ollaan stadista kaikki, mutta me ei tehdä stadissa paljon, me kierretään pari kuukautta Suomea ympäri. Et jos haluaa, niin varmasti onnistuu näkemään. Hyvä. Verevää musiikkia ympäri maailmaa. Hienoa. Kiitoksia. Knucklebone, Oscar and his Hitmen. Loistava show.